Roope ja sitten seuraavaksi perussuomalaisten ryhmä Tuomas Koskiniemi, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja maakuntajohtaja. Monet kunnat ovat nyt murroksessa ja alueella on kuluneiden vuoden aikana tapahtunut suuria muutoksia ja tulee tapahtumaan edelleen. TE24-uudistus kuulostaa ensi alkuun semmoiselta seuraavalta peikolta, että miten siinä pärjätään, mutta jos katsoo Lapin työllisyystilannetta ja työttömyystilannetta, niin meillä on aika hyvät pohjat siihen. Meillä on ollut yhteisiä haasteita katsottuna tulevaisuuteen ja siellä on tullut tämä sote-uudistus viimeisimpänä ja meillä korostuu näiden haasteiden myötä niin Lapin liiton asema tulevaisuudessa hyvinkin paljon. Meidän täytyisi keksiä tosiaan jostakin lisää tuloja, että saataisiin Lapin kuntien talous nousuun ja selätettäisiin kaikennäköiset inflaatiopeikot sun muut. Ja siihen on olemassa konsteja, meidän pitää ne vaan löytää. Yksi niistä on turistivero, mitä on tuonut tulla omassa kunnassakin esille ja toivoisin, että se Lapin liitto myös sitä turistiveroasiaa miettisi siltä kannalta, se olisi etu meille kaikille Lapin kunnille, koska se voisi olla vero, joka tuottaa sille kunnalle sitä lisää hyvää. Lisäksi myös tietenkin se kaivosvero siellä. Meillä on vaihtunut tässä minunkin valtuustourani aikana niin sanotusti vähän kaikki. Meillä Venäjän kauppa tyrehtyi totaalisesti ja käytännössä se kauppa, mitä Venäjän kanssa on joskus käyty, niin se vaihtuu tulevaisuuden näkymään NATOon. Ja NATOn investoinnit näyttelee hyvin suurta osaa tällä Lapissa ja arktisella alueella, niin meidän pitää ottaa hyöty siitä irti ja uskon, että me saadaan sieltä hyöty irti. Ja sitten meidän pitää ottaa yksi semmoinen pikkuseikka huomioon, että meillä on tosiaan edelleen se Venäjä siellä naapurina ja Lapin liiton rajakki, niin se on aika pitkä rajapätkä siellä itärajalla ja tämäkin on yksi semmoinen, mikä sitoo kuntia yhteen ja meidän pitää sitä yhteistyötä jatkaa ja katsoa, jos se homma niin sanotusti perkelöityy vielä siellä, niin ottaa kuntina vastuuta sitten, että saadaan hommat skulaamaan. Sitten oli tämä Lappi-brändi, niin erittäin tärkeä myös tämän Naton kannalta. Meidän pitää saada tällä brändillä luotua se Naton mielenkiinto tälle arktiselle alueelle ja meille tänne Lappiin, ratayhteys Jäämerelle, saadaan ne sotilaskalusto liikkumaan ja ratayhteydet muutenkin tässä Lapin alueella parannetaan ja saadaan niitä investointeja lisää tänne Lapin alueelle. Koulutus on yksi semmoinen iso juttu, mikä on Lapin sydän. Monet haluaa tänne kouluun sen takia, kun meillä on täällä talvi. Markkinoidaan sitä Lappi-brändiä sillä lailla, niin saadaan myös niitä lisää veronmaksajia kuntiin. Sitten on turismi. Tuosta turistiverosta jo tuossa sanoinkin, niin se on tulevaisuudessa yksi tärkeimpiä tulonlähteitä. Ja se turistiveron edelleen painotan tässä, että Lapin liitto voisi tässä yhdessä kaikkien kuntien kanssa alkaa sitä asiaa kehittämään ja viedä vaikka se lakihanke ihan sinne eduskuntaan asti mahdollisimman pian. Sittenpä itse mietiskentelin tuossa, että mitä meillä täällä Lapissa on paljon, niin meillä on täällä paljon testausta. Myös tämän NATO-option myötä, Naton kumppanuussuhteen myötä, niin uskoisin, että Lappi on hyvin kiinnostava kohde myös tämmöisenä testauskulttuurisena paikkana. Meillä on täällä ääriolosuhteita ja me voidaan niistäkin ottaa hyöty irti. Sotakalustoa voidaan testata ja autojahan täällä testataan jo. Eli otetaan se siinä brändin rakennuksessa huomioon. Ja taisin edellisessä kokouksessa sanoa, että mitä voitaisiin parantaa. Silloin sanoin, että tiedotusta voisi vähän lisää. Sanon sen vielä kerran.
Mutta perussuomalaiset valtuustoryhmä hyväksyy tämän talousarvio ja toimintasuunnitelma vuodelle 2024 sekä suunnitelma vuosille 2025-2026. Ja hyväksyy myös nämä maksuosuudet vuodelle 2024. Kiitoksia. No niin, kiitoksia. Ja sitten mennään sosiaalidemokraattinen ryhmä ja Ritva Aheinen, ole hyvä.